Jussi Markkanen, paluu Zugin halliin, miltä se tuntui? No se tuntui hienolta, että oli kiva, oltu pari päivää täällä jo, niin kiva, vähän niin kuin kotipaluu ja ihan kiva pelata merkityksellisiä pelejä, että se oli kyllä selvästi näki kaikista meistä, että oli niin kuin ihan erilainen lataus kuin esimerkiksi viikonloppuna, kun pelattiin Kuopiossa. Että se pieni ekstra tulee siitä, just kun pelataan jostain vähän isommasta. Minkä sellainen ottelu oli kokonaisuutena tänään? Eli sanoit, että ainakin panosta kun oli, niin heti oli parempi fiilis pelata. No joo, siis mun mielestä me pelattiin hyvin ja järkevästi koko peli. Että oma peli oli vähän vaikeaa eka edes, kun ei vasta yksi peli alla, niin vähän hankalaa, että niinku ei oikein niinku löytynyt sellaista rentoutta, mutta sitten peli meni eteenpäin ja sitten tuntui paremmalta koko ajan. Että oikeastaan kaksi erää tuntui siltä, miltä se pitäisikin tuntua. Paljon vielä tuttuja pelaajia tuolla Zugin joukkueessa, niin kuinka paljon pystyt antamaan vinkkejä Saipalle tämän illan otteluun? No vähän, mutta valmentajat oli tehnyt hyvän scouting-työn, että enemmän keskityttiin siihen, mitä ne joukkueena tekee, kuin mitä yksilöt tekee. Ja minkälainen on oma fiiliksesi tällä hetkellä? Viime kausi jäi vähän niin kuin kesken, kun ei ihan loppuun asti saatu mitalia hankittua ja seuraavaksi sitten uutta kautta putkeen, niin minkälaisella fiiliksellä siihen lähdetään? No joo, viime kausi on unohdettu ja nyt on uudet kuviot ja tietysti päästiin aloittaa kausi vähän aikaisemmin näiden CHL-pelien myötä, niin ihan jees. Niin kuin pitkään oli semmoinen odottava fiilis, että saataisiin nämä pelit käyntiin ja nyt ne on sitten käynnissä, niin kausi niin kuin pääsi käyntiin. Uskotko, että siitä, että nyt pelataan CHL eikä pelkkiä harjoituspelejä, on myös tuon liigakauden alkuun sitten hyötyä? No ei siitä ainakaan haittaa ole, että niin kuin kyllä kaikesta näkee ja kaikkien pelaajien otteista, että tämä oli niin kuin sarjaottelu, että sarja alkoi tänään vähän aikaisemmin. Ja minkälaiset fiilikset vielä tuohon loppuun? Sieltä tuli vanhoilta kotifaneilta aika hyvät suosion osoitukset pelin jälkeen. No joo, se on tietysti kiva juttu, että muistavat ainakin vielä nimen, että mikä siinä ihan jees on.